No niin, hei, jos mä saisin sulta vähän tiedustella sellaista asiaa, että minkä takia sä lähdit aikoinaan opiskelemaan kasvatustieteitä? No, mä olen ajautunut kokopäivätoimiseen opettajan työhön vuonna 1996, niin oltuani 5 vuotta kokopäivä opettajana, niin mä hankin sitten muodollisen pätevyyden, ja tämä tapahtui vuonna 2001. Siitä tuli sitten mojova palkankorotus ja vakituinen virka. No, vuonna 2007 mä sanoin itseni irti siitä virasta, koska halusin lähteä muualle, ja sen jälkeen olen aikuisia ihmisiä enimmäkseen opettanut, ja siksi minun piti ruveta opiskelemaan aikuiskasvatustiedettä. Oliko joku erityinen syy, minkä takia valitsit juuri Jyväskylän avoimen yliopiston? Joo, koska se näytti hyvältä se systeemi, hyvältä ja selkeältä, ja siellä voi kaiken tehdä etäopintoina. Hienoa. Mitä odotuksia sulla oli? Oli tietysti niin kuin kiinnostus heräs aiheeseen ja näin edelleen, mutta oliko sulla jotain erityisiä odotuksia vielä sitten siellä taustalla? Ehkä mä odotin, että mä löydän semmoisen tieteellisen mielenkiinnon ja oppimisen ilon, ja niin siinä kyllä totisesti kävi. Ja sitten sain hyödyllisiä vinkkejä oman työn kehittämiseen, Hienoa. koska sitä haluaa kuitenkin tehdä työnsä hyvin. Hyvä.